Nuoret ei tiedä vielä kelloa, siksi maksa mun velkoja. Jep, puski offari useampia kertoja, siksi maksa mun velkoja. Suositan jats tupakkaa, et saada homma futaamaan. Jep, Heikki suosittaa jats tupakkaa, et saada homma futaamaan. Jep. Mikki Heikki kerkes selvittää täs verses. Hippo pedelannut silloin vaan paha herpes. Tuleks pataa kun kattilaa? Jelo, mä kelaan vähän nääsällettä päässyt pitkälle. Oma kenkämallisto. Jos mä saan jostain massia, niin mä lainaan sulle. Äijä tekee demo. Koht sä oot räppistara, koht sä oot oikeesti tää. Sulla on oma kenkämallisto. Sitten kun mä saan massia, jos mä saan massia, niin oikeesti mä hoidan sen. Jos, ei sulla massia. Niin, kyllä mä jotain keksitään. Jos tulee starra, mä lupaan. Onko sä Top Dogsit tullut? Ei oo vielä tullut. Ilmoitellaan, soitellaan sulle kun saadaan. No mä etsi tulee käymästä. Jes, tää näin. 5. Nuoret ei tiedä vielä kelloa. Kuulis pöllittyy tää julkkaamassa. Vittu oikeesti, äijäkin pitäis olla tuolla. Mitä jos musta tulis sun manageri, mä ottaisin 15%. Rupeat jotain peltsiä haslaa. Kyllä me oikeesti ruvetaan tekee rahaa täällä. Niin, mutta meidän täytyy saada sitä peltsiä paljon ja tukkuhinna. Myydä kalliimmalle eteenpäin. Hei, älä vaivaa sillä päätös oikeesti. Mä oon manageri, siksi mä saan sen 15%, että mä teen kaikki ajatustyöt. Oikeesti. 15% meitsille, niin ruvetaan haslaa, saat se demo kehiin. Luota muun, sulla on käynyt Jagger, mä hoidan ajattelut. Vittu hyvä Jagger on. Adi. Daniel. Joo, mä nähnyt sellaisia flyereita, että sun huilu kaipaisi jotain ujoa hitsausta. Joo, on se kyllä aika hiljaisen soinut viime viikkoina. Et pystyis mahdollisesti jeesi yhtään. Kyllä mä tunnen yhden Heikin ja se 9 kaimaa. Enkä tarkoita kuulla vaan lentävää fiilistä. Mitä? Ei, se on yhdestä biisistä. Joo. Mä oon kyllä aika rasisti noiden juttujen suhteen, eikä niistä oo mikään vaan ruskea. Itse asiassa siinä on 9 marokkolaista, mut 1 jamaikalainen. Mut mä kelasin, että se lähtis mun luo. En mä tiedä. Kyllä mä ehkä ennemmin ottaisin koko paketin. No, kyllä mä luulen, että me päästään yhteisymmärrykseen. Pidä puhelin auki. Joo. Pylväs niin ylväs, kaukana siitä, hetkessä kiitää. Riitä ei mikään, avoimena mieli, itsehän valitsinkin tieni. Virsta pylväs niin ylväs, kaukana siitä, hetkessä kiitää. Riitä ei mikään, avoimena mieli, itsehän valitsinkin tieni. Ajassa asiat muuttuu, ei aika. Sitä on ollut ja tulee ole yhtä vähän aina. On niin keskittynyt, ettei hajukaan ajasta. Ei haittaa vaikka tiimalaiset hiekka valuu vaan alas. Kun enää en laske aikaa, vaikka se on edelleen pulma. Enää laske vaan mun hatun kaltevuuskulman. Teot puhuu, ja tää on taide sellainen. Maalaan rakitin taustaa keltasel. On enemmän kuin sun näivettyneet kielikuvat. Synnyn pienistä asioista niin kuin mielikuva. En koita olla Ilka Moiva näillä sanoilla. Flow vaan liian oiva ja vuolas pysyy aloilla. Mä en oo niinku massi seuraamassa etujoukkoa tietäen, et massa tulee takaa samaa tietä. Ai haloo, mitä ei? Vittu vihdoin. Meitä on yrittänyt soittaa sulle koko päivän. Jätkää vastaa puhelin. Sä olet vaan nukkunut taas koko päivän. Meitä jotain vammaparkissa Venäjästä, jotain Danielia. Ai vittu hyvä, Dani soitti. Mä arvasinkin, että voiko soittaa. Mä jälleen ympäri vittu stadia sut numeroa tuolta vittu sörkää kurvista jonnekin pitkälle siellä. No mikä meininki? Meitä varmaan tekee kaiken duunia, jätkä istuu himossa.
Näin, mä oon tehnyt alusduunia. Markkinointi. No kyllä tietysti jeesaa sua, mutta hoida sä nyt toi Danielikaan. Katsotaan mitä tulee. Niin se näyttää menevän. Halalla myöhemmin. Halapää. Moi. Teestä iihin, M:stä O:hon. Niin. Siis mä istun tässä ditsin päällä, blokkaa kaikki skeittareita. Mitä vittua? Istu alas, älä friikkaa. No, hommaa Kuosissa. Haluat sä olla Kuosissa siellä? Meikaan. En mä. Tänne. En mäkin. No. Pitäis lähteä varmaan sit sinne Vittukädelle. Minne? Ei, se on sellainen tunnin matka. Niin, mut siis mikä vittu käsi? No, siitä on sellainen tarina. Kiitti on ollut vitu vaikea saada viime aikoina. Tuosta meidän lähestä naapurista muutti vittukäsi pois. Jos iso diilenemaalisuus. Vittukäsi. Se on jäänyt täällä joku 15 vuotta. Ennen, mut hyvä, että mä sain näin nyt. Mikä vittu käsi se on? Vittukäsi. Mistä vittu se nimi tulee? Vittu oltiin joku maanantai, oltiin jotain 12. Otatko sä? Joo. Oli joku 12, niin tultiin mutsikaan himaan. Sitten tuosta pudistreeneistä on ollut siellä vääntää palloa. Pakataan rappuun. Rappu ihan täysin verinen siinä. Vittu bisse haisee, oksennuksen hajuja. Mennään sit siitä rappukäytävää ohi. Sit rappuilta kuuluu vaan voikinta. Mutsi menee kattoo vähän sairaanhoitajan, niin se veti elvytyskammat päälle ja juoksi suoraan alle. Kattoo siihen. Se sanoo, että täällä on tää nuori jäbä. Meidän rapussa asuu 2 nuorta jäbää. Toinen on vittu